Moikka ja tervetuloa tutustumaan mun kanssa tällä kertaa Hatanpään ratikkarakentamiseen. Ei tarvinnut juuri toimiston ovea pidemmälle mennä, kun vastassa olikin jo ensimmäinen työmaapätkä tässä Ratinan tuntumassa ja siellä juuri asfaltoitiin uutta tietä. Sitten kun käveli vähän pidemmälle Hatanpään valtatietä, niin tuli vastaan Viinikanlahden sillan työmaa, jossa oli taas juuri käynnissä sillan kannen betonivalu. Seuraavaksi mä lähdin tapaamaan Johannaa, joka oli luvannut kertoa mulle, että mitä Hatanpäälle kuuluu. Mä olen Johanna Leikäs ja mä olen tässä Pirkkala-Linnanmaa Allianssin Hatanpään rakentamislohkolla työmaa-insinöörinä. Tässä Hatanpään valtatiellä me ollaan tehty tämän kesän aikana johtosiirtoja, eli siirretty olemassa olevaa vesihuoltoa ja kaapeleita tulevan ratikkalinjan alta pois. Lisäksi on sitten tehty tulevan kadun rakennekerroksia ja pari taitorakennekohdettakin tuossa on käynnissä, eli Viinikanlahden sillan uusimistyöt ja sitten 2 tukimuurikohdetta sen sillan pohjoispuolella. Hyvin on mennyt. Hatanpäälle tulee ratikkalinjaa noin 2,3 kilometrin edestä ja sen varrelle tulee myös 3 pysäkkiparia. Alueena Hatanpää on tunnettu muun muassa kauniista arboreettumista ja teollisuudesta. Tänä vuonna jatketaan vielä johtosiirtoja, sitten tehdään kadun rakennekerroksia, asetetaan reunakiviä ja tehdään betonikiveyksiä ja asfaltointeja. Sitten meillä työaluetta siirretään kaun toiselle laidalle ja sitten esimerkiksi Viinikanlahden sillan työt siirtyy itäpuolelle ja Vihiojan sillan työt alkaa myös tämän vuoden puolella. Tänä syksynä aloitetaan myös Tampereen valtatie ja Hatanpään valtatien liittymäalueella ratalaattatyöt. Hatanpäältä löytyy myös työmaakamera, josta voit katsoa, miltä tämä Hatanpään valtatien ja Tampereen valtatien risteysalue liikenneympyröineen näyttää. Linkin löydät siihen meidän verkkosivuilta.